helppo olla kukaan. Sanokaa mun sanoneen. Moro! Hyvällä ystävälläni Joukolla on ongelma. Herrasmies on hankkimassa uutta autoa, mutta kuten kuvasta näkyy, autotallin ovi on pahasti rempallaan. No, minäpä siihen tarjosin ystävän auttavaa kättä, eli lupasin maalata autotallin oven kuntoon. Lähdetään tarvikeostoksille ja katsotaan mitä on tehtävissä. Tarvitsetko ohutta ja siistiä liuskaa? Ei hätää! Jos joudut sahaamaan laudan päästä ohuen liuskan, kiinnitä sen alapuolelle ikään kuin tueksi toinen laudan kappale. Ruuvipuristimella tietenkin. Hyvä! Tässähän on nyt päässyt käymään niin, että mun kaverin autotallin ovi on päässyt rapistua aika pahasti. Eli se maali hilseilee ja ilmeisesti se pitäisi ottaa kokonaan pois se maali ja sitten pistää uudet tilalle. Joo, eli ensimmäiseksi kannattaa lähteä siitä, että vanha likainen maalipinta pestään maalipesuaineella. Okay. Annetaan kuivua ja tämä maalin poisto tapahtuu kaapimella tai tasohiomakoneella. No mitäkäs sitten tämä maaliosasto? Mitä tarvitaan? Eli sen jälkeen, kun tämä vanha maali on kaavittu sieltä kokonaan pois, pohjustetaan tämä valtti pohjusteella ja oksakohdat käsitellään oksalakalla. Ja tietenkin, jos sieltä näkyy naulankantoja tai vastaavia metallipintoja, käsitellään ne rosteeksi ruosteennestopohjamaalilla. Okei, mitäs sitten minkälaiset pensselit ja pitääkö olla tela? No pensseli on paras levitysmenetelmä näille. Okei, sitten ei muuta kuin kamat kantoon ja hommi. Kiitos. Kiitti. No niin, tämä kyseinen autotallin ovi pitäisi pistää kuntoon. Eli kuten kuvasta näkyy, niin pahasti lohkeilee tuo maalipinta ja ilmeisesti pitäisi lähteä hiomalla liikenteeseen. Millä tavalla, Juha, sun mielestä pitäisi nyt toimia ennen kuin lähdetään? Tai onko sulla jotain hyviä vinkkejä? No ensinhän tuossa pitää naputella nuo naulan kannat kiinni, näyttää olevan vähän irtonaisena ja sitten raapata irtonaista maalia sitä pois ja sitten koneella hioa. Eli pitää saada niin sanotusti päästä puulle asti? Puulle asti, siinä on sen verran harmaantunut tuo pintapuu. Okei, mä sain tarvikkeeksi tämmösen kaapimen ja sitten myöskin tämmösen koneellisen hiomakoneen, tasohiomakoneen. Mä itse asiassa luotan siihen, että mä ihan omilla voimillani pystyn sitten tän kaapimella hoitamaan. Mitäs sä luulet? No kyllä mä epäilen, että ei se pelkästään sillä kaapimella onnistu. No, katsotaan kuinka käy. Mä uskon, että tässä näin, ei tässä kauan nokkatumiseen. Ruvetaanko hommiin? No ruvetaan hommiin, katsotaan. Hyvä. No niin, mun oli pakko laittaa lasit päähän tosta sun koneesta, lähtee niin kova metalli. Mitäs nyt, mä oon tehnyt 5 5,5 lautaa suunnilleen ja sä oot tehnyt 11,5 lautaa ja tässä ollaan käytetty sama aika. Toi on aika paljon nopeampi toi sun koneesi. Kyllähän tää on ja kuten huomaat, niin mistä sä oot rapsuttanut, niin siinä on edelleen tuo harmaa pintakerros tuossa puussa, mikä pitää kuitenkin vielä hiokkia. Niin yrität sanoa, että mun kädenjälki näkyy? Kyllä se. Se on hyvä juttu. Hei, mitäs tuolla alhaalla menee metalli, tommonen lista tai tommonen pelti, niin millä se saadaan puhtaaksi? No se saadaan tällä koneella hiottua ihan samalla tavalla kuin tuo puukin. Okei, eli ei tarvi olla mitään erilaista hiomapaperia? Ei tarvitse olla, se menee ihan samalla.
Mä ajattelin kokeilla nyt tätä hiomakonetta ja näyttää nyt siltä, että tää pitäisi vaihtaa tää hiomapaperi, niin miten se käytännössä tapahtuu? Joo, se on kulunut aika loppuun, että siitä vaan repäiset se paperin reunasta irti. Katos, tuossa on tarrapinta. Joo, pysyy sillä näppärästi. Tuossa uusi paperi ja pistät sen vaan ja katsot, että reijät menee sinne kohikkaan, että se pöly menee sinne. Aha, okei, niin että okei. Niin aivan se pussi. Tää on se pussi. Joo, kyllä. Alright. Ja mitäs nämä vaot, kun sinne ei koneella pääse, niin miten saa ne parhaiten puhtaaksi? No siihen on hyvä tää raappa ja sitten ihan puukko. Tuosta noin vaan vetäisee ja sillä se lähtee. No niin Juha, suurimmat on nyt hiottu pois ja vuorossa olisi maalaaminen. Ja tässä on nyt 4 erilaista tököttiä. Eli kerrotaanpas vähän, että minkä takia nämä ovat tässä näin ja mihin niitä käytetään. Joo, eli tuossahan tuo oksalakka, jos olisi ollut oksasta paneelia, mutta tässä tapauksessahan tässä ei oksia tunnu olevan, niin sitä emme nyt tarvitse, mutta kun noin paljon tuli puuta esiin, niin kannattaa siihen vetää ensin tällainen valttipohjuste. Mites niin tää valttipohjuste, niin mikä sen tehtävä on? No se valttipohjuste on, että se imeytyy tuohon puuhun ja estää sitten sitä lahoamista. Okei. No mitäs sitten tämä Rostex? No Rosteksi on tässä nyt, että millä vedetään sitten nuo naulan kannat, että ne ei rupea ruostumaan ja tuu sitten maalista läpi. Alright. Ja sitten odotellaan, että maali kuivuu ja maalit kuivuvat ja sen jälkeen ilmeisesti sitten pistetään pintamaali siihen. Sitten pistetään vaan tehopintamaali siihen öljymaali. Mutta ilmeisesti tässä on jotain tehtävissä vielä ennen kuin lähdetään maalaamaan. Joo, nythän se pitää tietysti pölyä poistaa hyvin hionnan ja raaputuksen jäljiltä. Ja siihen käy esimerkiksi pensseli vai? Siihen käy ihan vaikka se pensseli, jos ei pölyharjaa ole. Ei ole vielä kuiva, joten tähän väliin klassikko. Ruvetaan laittaa pintamaalia, niin poikkeako tämä jotenkin esimerkiksi, jos ajatellaan, että laitettiin sitä pohjamaalia tonne noin? Miten se pitäisi sitten? Ei se oikeastaan siitä poikkea mitenkään. Tuosta vaan ruvetaan sivelemään Aivan. Ylhäältä alaspäin. Ja koitetaan olla tuhrimatta itseään ja muita. Kyllä. Okay. Hyvä homma. Valmista on ja hyvältä näyttää. Kyllä tähän pari päivää menee. Kyllä, se pari päivää menee kuivumiseen. Ja ilmeisesti se kannattaa, että jos ottaa vaan ohjeet huomioon, niin sitten siitä on pidempi ilo. Kyllä, ehdottomasti. Eli ei sovelleta. Ei. Okay. Hei, hyvä. Kiitoksia oikein paljon Juha tästä näin. Jatketaan tästä näin velulaatikkoon. Boss GBH2-26 DFR Poravasara SDS-kiinnityksellä ja vaihtoistukalla. Poravasaralla saat tehtyä nopeat ankkurikiinnikkeiden poraukset betoniin. Piikkaustoiminnolla poistat vaivattomasti vanhat laatat seinistä ja lattiasta. Kevyet piikkaukset esimerkiksi viemäriaukkojen suurennuksiin. Koko luokkansa kovaiskuisin Poravasara. Niin just. Hei, sellaista vielä tuli tuosta maalaamisesta mieleen, että kun työskentelee ulkona ja varsinkin kuivalla ja etenkin tuulisella säällä, niin kannattaa kastella sitä ympäristöä. Näin ollen sitä pölyä ei hirveästi pääse sitten leviämään siihen kyseiseen maalattavaan pintaan, eli kannattaa pitää tämä mielessä. Mutta hei,
Mä jään tänne näin tekemään täydellistä maustehyllyä. Me nähdään ensi kerralla. Moi moi!